mulla ei ole minkäänlaista ajatusta, että minkälaisen videon mä tekisin, kun mulla ei mitään ajatuksia päässä. Niin mä laitan tämän kameran tähän vaan kuvaamaan ja katsotaan mihin päin tämä tästä lähtee. Tässä viime aikoina tehnyt vähän sijoituskauppaa. Mä oon ostanut tommoista Ethereumia, vähän niinku Bitcoinin tapaista coinia ja mekä vähän voi antaa teille pikku... Hitto, että oot läski! ...hyviä vinkkejä. Esimerkiksi itse on tuota tehnyt tälle, että mikä aina niinku ostaa kalliilla ja myy halvalla. Niin no se ei oo kyllä hirveen hyvä, hyvin tuo... Se ei oo oikein... Niin no ehkä mä jätän nämä sijoitusvinkit jollekin muulle tuota. Mä en millään jaksas käydä kaupassa, mutta... On vähän nälkeä. Mä tykkään käyttää villapaitaa, kun näyttää isommalta. Mä kärräs tänä aamuna tällä tavalla. Eka nukuin tässä, sitten saman tien kun herätys tuli, heräsin vaan sille... Tein vaan 150 000 tunnet. Tiettikö mitä? En minä mikään homo on, mutta 20 aina 20. Hei, voit olla mun tyttöystävä. Ei, tää on mukavaa, kun heti kun menee pihalle, niin alkoi sataamaan vettä. Kattokaa, miten teleportataan kauppaan, hei. Mä ajattelin ehkä kokata, mutta... Ei jaksa. Mä se Ilari ottaa lämpimän ruoan pöytään. Ei! Ei! Ei näy ketään. Oliko vaikea kotiin? If somebody's hungry, I made some cheese pie. How is it? It's rather. Oh, well, cool. It was my first time I made them. Yeah. What are you talking? No. 99 cents. No ei mennyt ihan tuota läpi tuota. Niin, mutta hyvä oli yritys ja ihan tuota... Hyvä piirakka! Avaa se täällä nyt. Haisee, täällä tulee haisemaan siis tota noin, niin... Mä nyt se lentää, se lentää sun itses päälle paineella. Sulla menee vaatteet vasaksi, jos sä avaat sen. Ja sä dunkkaat kuin rankkityys. Helteessä pitkää marinoita. Festari Pajama ja Skinderiä, missä on niinku... missä on ensin tota... Vääntänyt kunnon semmosen 4-5 päivää dokannut suomiteini ja vääntänyt torttua täyteen. Sitten on pustu erilaiset jurriset ja aineiset kuset sinne ja annettu muhia auringonpaisteessa ajamaan ja sit mennään sinne. Sieltä tää on lähtenä. Sourströmmiä hieko. Se mulla unohtu ihan täysin tämä tämän kollegaporni. Mulla ei oo yhtään seipä, mulla on sitä kaveria ja ei siltä sais loppua heittää, mutta kyllä minä näytän vähän nyt semmoselta. Mä oon se tykätä kanavasta ja kerro äitillekin. Day 2. Tämä on meikäläisen tapa reenata. Mä en kuullut tässä pikku bulkilla siitä lähtien, kun tulin tänne Australiaan ja tuota... On vähän tullut kiloja tuota tosissaan. Mahahan ne kaikki on mennyt suurimmaksi osaksi, mutta... Tänään päästiin yli 80. Aasiassa tuota kun olin, niin olin 68 ja posketkin oli vähän... Se on hyvä olla vähän ylimääräistä seuraavia reissuja varten. Laitoin tämmöstä pikku eväästä. Burrito, burrito. Ja joku tulee hakemaan meikältä vielä kännykän tuolta.
myin meikän toisen kännykän, jonka ostin kun omaa pöllittiin ja sitten sain sen takaisin, niin tuota otin tämmönen tuota kännykkä tästä 240 buksia tähän taskuun. Elämä on alkanut kyllä rullaamaan jotenkin tosi kivasti nyt. Se on ollut pitkään ihan maassa, niin kun se sille ihan rikki poikki ja puhki. Ja se on, kun heikko kun on mieli, niin se sitten turvautuu päihteisiin ja muuhun tuota, jolla sitä vähän niin kuin helpottaa sitä pahaa oloa ja semmoista. Niin tuota, nythän minä olen tuota ollut jo viikon ilman mitään. Kaikki lopetin seinään, joo. Pahinhan se röyki oli tuota. Ruoan minä vaihan kaiken tuota tilalle. Ja puntin nostamiseen, jee. Tulipa syötyä aika monta burritoa. Pitäis varmaan nostaa vähän ponttia. Minäpä hajon nuo kaupat tosta alta ja jatketaan kohta. 3 hours later. Tiedättekö miten sinne käy, kun intialaisille kauppaa kännykkää? Tuli 3 intialaista jätkää, joka aina katsoo kaikki tekniset ominaisuudet. Sen jälkeen ne alkaa kännykkää sanoa, että joo, tämä on kiinalainen kopio, joo. Että tuo on niinku 1/4 sitä oikeasta hinnasta, mikä täällä on kaupassa. Sitten mäkin, että no, mulla kyllä löytyy se kuitti, että se on ihan tuosta JB-hifistä ostettu. Että ihan australialainen se, tai näin niinku, että täältä se on ostettu ihan perusinnalle. Sitten ne, niin, mutta kun tämä sanoo täällä ohjelmaversiossa. Sen jälkeen tuota 240 oli mitä hintaa piin, niin tuota eka sille, joo, sori, kato, kun mulla on vaan 160 tuota mukana. Sitten näkin silleen, no niin, no siellä kyllä näkyy sitä ilmoituksesta, että se oli 240, että se on se viimeinen hinta, että tässä oli kysyntää tälle muutenkin, niin sitten yhtäkkiä sille, jaa, no meidän pitää mennä katsoa yhtä halvempaa kännykkää, että tuossa oli tuota, sitten mä, no eikä sinä moro. Kävelin melkein ovelle asti ja sitten excuse me. Sitten menin takaisin ja sitten, että no, meillä on tuossa 220 ja nyt, että tuolta autosta löytyikin tuota vähän rahaa, että tuota, että tämä 220 on varmaan ok. Sitten minä, että no eikö se oli 240 se hinta. Sitten ne alkoi taas sitten, että se on kato kopio, että meidän pitää varmaan, ei meillä ole enempää vaan mukana tässä, että täytyy varmaan lähteä sitten tuota sitten. Sitten minä, että niin just tuota, tuossa automaatti on tuolla 20 metrin päässä, että lähtekää hakemaan siitä, jos kiinnostaa, että se on se viimeinen hinta, että kyllä minä tiedän, että intialaiset kauppamiehet tiedän, että ei ole ekaa kertaa, kun teidän kanssa temppuillu. Sitten taas lähdin kävelemään ja sitten sille hei. Sitten lopulta tuota, mikä lopputulos, niin hirveä kasa kolikoita, yhteensä $226, mutta en nyt jaksanut enää tuossa vaiheessa alkaa tuota kitisemään, kun ne jakso niin kauan sinne tuskissaan tuota etti autosta kaikki kolikot ja kaikkea. Oikeesti, please. Niin minä, että no, ottakaa pois sitten. Ja loppupeleissä minä ostin tuon kännykän 220 lorralle, niin minä tienesin $6. Semmonen tarina. Young money, cash money. Ei helvetti, kaikki rahat hukkuu jo. Mihin ne 50? Ei. Tortilla. Pitäisikö se vielä yksi tortilla? Tortilla. Tämä me on tarvella. Kyllä se on semmoinen tuo homman nimi, että minä söin niin monta tortilla ja nostin niin monta punttia, että ei mulla ole teille enää yhtään mitään kerrottavaa. Hakatkaa sitä tykkäysnappia ja tilatkaa sitä kanavaa ja täppelkää. Olipa melko hirviömäinen outro.